Iskä, Lisu on pelannut koko päivän. Mäkin haluan päästä pelaamaan. No Lissu, olisiko se nyt välissä Jari-Petterin vuoro pelata? No tehdään sille, että jos mä saan läpsästä sua 3 kertaa poskelle, niin sit sä saat tulla pelaamaan. 3 kertaa poskelle. No okei. Mitä sä Lissu teet? Lyö nyt se 3 kertaa. Enkä lyö. Sitten mä joutuisin päästämään sut pelaamaan. Sä valehtelit! Mä olisin halunnut pelata Fortnite!